Tänään ollaan taas High Five Bikesissa ja tällä kertaa koitetaan syventyä maastopyörärenkaiden, erityisesti traili- ja alamäkirenkaiden ihmeelliseen maailmaan. Mulla on mukana Sami. Morjesta. Tuttu toivottavasti alan asiantuntija. Aloitetaan triviaaleista asioista. Ensimmäisenä valkataan renkaan halkaisia. Se on 29, 27,5 tai 26. 26 ei taida enää oikein olla kuin vähenemään päin. Kuin dirttipyörissä, ja nyt kommenteissa sanotaan, että mulla on edelleen kyllä DH-pyörissä 26, ja se on ihan ok, mä ihan hyväksyn sen. Sen jälkeen yleensä valkataan renkaan leveys, ja me tuossa keskusteltiin, että meillä ei varsinaisesti ole kauhean jyrkkää mielipidettä. Se pyörii näissä hommissa siellä 2,4 tuuman ympärillä. Siinä, joo. Ja sitten se on enemmän, että saatko sä sen muun kombon sillä leveydellä, millä sä sen tarttet. Mutta sitten päästään sinne, missä asiat alkaa menee haastavammiksi. Eli käytännössä niin kun kolmesta asiasta pitäisi päästä päätökseen, kun renkaita hankkii. Renkaan kuvio, renkaan kuori tai rakenne tai suojaus tai runkorakenne ja kolmantena kumiseos. Aloitetaan kuvioista. Kuvioissa on vähän se, että isompi, väljempi nappula yleensä ottaen rullaa huonommin, parempi pito, ja sitten taas tiiviimpi, pienempi, matalempi nappula, niin rullaus paranee huomattavasti, mutta sitten esimerkiksi märällä kelillä niin saattaa mennä helpommin tukkoon. Tässä niin käytännössä se on niin kuin kuskin oman ajotottumusta ja oman mieltymyksen mukaan haettava se kompromissi sieltä skaalasta röyhkeät mutakelin DH-renkaat versus hyvinkin pienikuvioiset XC-renkaat. Ja sieltä väliltä löytyy sitten joku, mikä ei aiheuta enää niin kuin sydäreitä, kun se lähtee alta, mutta toisaalta ei ole ihan painajainen polkee. Kyllä, ja siis niin kuin, noita rengaskuvioita ja malleja, niitähän löytyy niin kuin aivan jokaiseen käyttötarkoitukseen. Et tosiaan niin kuin löytyy niin kuin maastokäyttöön, löytyy sellaisesta täysin semisliksistä kuviosta tosiaan niin kuin sinne röyhkeeseen mutarenkaaseen. Et joka kelille, joka käyttötarkoitukseen, ja sitten vielä otetaan se oma mieltymysasia siihen, niin löytyy varmasti kyllä jokaiseen tilanteeseen sopiva. Sitten kun on päässyt pintakuvioista yksimielisyyteen itsensä kanssa, niin seuraavaksi pitäisi päästä runkorakennetta valkkaamaan. Ja siellä on tarjolla kanssa iso skaala asioita, mistä pitää löytää se kompromissi. Joo, eli sieltä löytyy Exo TR, DH-casingia ja DD-casingia. Ja ne on lyhykäisyydessään se, että jos sä ajat esimerkiksi jotain XC-tä, kisajuttuja, niin sit silloin sä haluat mahdollisimman kevyen ja hyvin rullaavan kumin, niin silloin se on Exo TR, eli siinä on sellainen maksiksen se Exo viiltosuojaus, TR meinaa sitä, että se on tubeless ready. Sitten on DD-kuviota, missä on vahvistetut kaksikerroksinen 120 TPI kylkisuojaus, ja sitten on DH-casingi, mikä on sitten koko matkaltaan tuplana 60 TPI-vahvistus. Eli se kaikista jämyin rengas, mikä sitten kestää siinä kovassa vauhisalla. Ja useampiin, esimerkiksi sähköpyöriinkin, niin suositellaan noita DD-tä ja DH-casingiä, kun vauhit on kovemmat ja pyörällä on useimmiten myös painoakin massaa. Niin kyllä. Joo, ja siis käytännössä silloin joutuu hakemaan sitä, että varsinkin jos ei sähköllä aja, niin joutuu miettimään sitä, että kuinka raskasta sitä on polkea, ja silloin kevyempi rengas, niin vähemmän pyörintämassaa siellä, mutta sitten rasittavaahan sitä on pysähtyä tasaisin väliajoin paikkaamaan, niin silloin on hyvä kohta miettiä, että mitä jos vaihtaisin vähän tuhdimpaan runkorakenteeseen. Kolmas skaala, mitä näille pääsee valkkaamaan, on sitten kumiseos, eli käytännössä skaala menee sieltä supertahmeasta, mutta pehmeästä sitten selkeästi kovempaan ja kestävämpään, kulutusta kestävämpään. Ja
pehmeimmillään, eli just hakee ihan maksimigrippiä, mä tykkään aina erehtyä sille puolelle, se kyllä tarkoittaa sit sitä, että niitä renkaita palaa ihan eri tahtia kuin kovemmalla seoksella, eli bike parkia, kun paiskot maksimipehmeällä kumilla, niin vaihdat kyllä useammat renkaat kaudessa, veikkaan. Pehmeä kumi on kaikista pitävin, mutta kuluu kaikista nopeiten, ja siinä on kaikista yleensä ottaen niin kuin huonoin se rullaavuus. Sitten se kovin kumiseos, niin se rullaa yleensä hiukan paremmin ja kestää paljon enemmän kulutusta. Et voi saada kaikkia näitä samaa pakettia. Et se on Kyllä. Se yksi kompromissi, mitä pitää miettiä. Ja siinä on sitten eri kumiseoksia, esimerkiksi Max Terraa ja näitä, mitkä on sitten vähän haettu niin kuin molempien maailmojen niin kuin ne parhaat puolet yhteen, mutta kaikkea ei voi saada. Tässä on monta skaalaa, missä joutuu hakemaan sitä kompromissia. Sen lisäksi pääsee vielä arpomaan, että jos haluaa ajaa tubeless-litkuilla sen sijaan, että sulla on sisäkumit, niin se saattaa vaikuttaa rengasvalintaan. Ja sitten insertit on sellainen, mistä olen nähnyt debaattia siltä osin, että onko sitten, kun sulla on superjäykkä tukeva DH-rengas, niin vähentääkö se itse asiassa loppujen lopuksi insertin tarvetta vai mitä mä tunnun dingaamaan mun vanteet tasaisin väliajoin, vaikka on tubeless insertit ja DH-casing. Kyllä, joo. Se voi olla, että se jäykempi kylki oikeasti, tämä nyt on niin kuin omaa mielipidettä, mutta se jäykempi kylki ihan varmasti niin kuin jeesaa siinä, että ne vanteet ei mene niin helposti, mutta varmasti jokainen, joka on käynyt tuolla parkissa ajamassa, niin huomannut tämän saman efektin, että vaikka siellä on kaikki mahdolliset jäykät kyljet, on rengasinsertit, niin silti niitä saa vedettyä palasiksi niitä kiekkoja. Kyllä mä suosittelen, että parkkikäytössä olisi kyllä aina rengasinsertit niiden DH-casingien tai vähintään DD:n mukana. Kyllä. Jonkun verran vaikuttaa tietenkin kuskin paino ja ajotyylin aggressiivisuus ja niin edelleen. Sen lisäksi mitä pääsee hakemaan on rengaspaineet, koska eri runkorakenne esimerkiksi niin käyttäytyy vähän eri tavalla matalissa paineissa tai niin edelleen. Eli niin kun, ja monet nostaa parkkiin mennessään selkeästi paineita korkeammaksi kuin mitä metsälenkeillä ajaessa, koska vauhdit on sen verran paljon kovemmat, että siinä ei niinku mikään rengas pelasta sitten niiltä osumilta, jos sulla on vaan puhtaasti liian vähän ilmaa renkaissa. Hyvä, siinä oli siis teoriaa, eli käytännössä joudutte valkkaamaan pintakuvion jollain skaalalla, kuorirakenteen jollain skaalalla ja kumiseoksen jollain skaalalla. Mennäänkö konkretiaan siinä mielessä, että annettaisiin muutamia suosittuja yhdistelmiä trailiajoon ja bikeparkkiin? Joo. Aloitetaanko sieltä bikeparkkipäästä? Aloitetaan vaan. Sen takia täällä ollaan. Niin. Eli esimerkiksi Maxxis Assegai, tämä on nyt parin vuoden aikana tullut kyllä äärimmäisen suosituksi renkaaksi. Itse markkinoin tätä, että kun haluat kaiken maailman pidon, niin ota tämä. Kyllä. Tätä löytyy eri kumiseoksilla. Ne sanoo niin kuin virallisesti, että eturengas, mutta sivulauseessa mainitsevat, että jos haluat maksimipitoa, niin itse esimerkiksi ajan assikait edessä ja takana. Tämähän on niin kuin vissiin sellainen jatkokehitelmä DHR2, eli käytännössä kuvio on hyvin pitkälti sama, mutta sinne tuli niin kuin lisänappuloita parantamaan rullaavuutta vielä. Kyllä. Koitetaan sitten saada molemmat, eli maksimipito ja kuitenkin siedettävä rullaavuus. Joo, kyllä. Se on ymmärrettävää, kun se oli kisakuskin kanssa kehitetty rengasta, niin nehän toivois sitä graalin maljaa. Että niin, kyllä. Sitten on ehkä se toinen vaihtoehto, ääripää sitten taas oikeastaan, jos näin voi sanoa, Assegaista, on Dissector, mikä on kehitetty tällaisille oikein niin kuin kuiville keleille. Eikö kyllä, joo. Mä testasin DHF eteen Dissector taakse. Yllätyin siitä, että niillä oli tosi kiva ajaa silloin, kun kelit oli kunnossa. Ja sitten kyllä, kun tarjottiin vähän mutaa, niin ei ollut kyllä enää millään tavalla hauskaa. Paitsi jos tykkää sydämen tykytyksistä väärissä niin, kohdissa. Kyllä.
Itse mä oon huomannut, että trailiajossa taas toi dissektori, niin se on sen verran väliä se nappula ja se rullaa hyvin, niin mun mielestä se tuollaisen perus trailiajon keskuspuisto tällaisen, niin mahdollista, se toimii siellä hyvin, mutta voin kuvitella, että kun on huonot kelit ja ajetaan jossain DH-ta, ei varmasti pidä samalla tavalla. Joo, se oli itse asiassa mun kritiikki tuli just siitä, että mutainen DH-rata, niin se on ihan puhtaasti jo, että kun jyrkkyyttä lisätään tarpeeksi, niin joo, vaatimukset on ihan eri kuin lähipoluilla yleensä. Varmaankin tämä klassikko kombo minionit, eli minioneet on kolme erilaista, on minion DHR, minion DHF ja sitten on vielä toi semisliiksi minioni, eli minion SS. Ja alunperinhan ne on kehitetty silleen, että DHF on ollut eturenkaana, DHR takarenkaana, SS on sitten tullut kai ymmärtääkseni jälkikäteen sellaiseksi semisliksi takarenkaaksi. Joku hurja on joskus käyttänyt minion SS edessä ja takana ja sanoi, että on ollut aika veikeätä ja en suosittele tekemään tätä kotona. Okay. Sen sijaan THR voi hyvin sujuvasti laittaa eteen ja taakse. Joo, ja sen aloitti sen trendin joku maailmankapin kuskeista ja sitten rupesi tulee useammalta pyörävalmistajalta niin kuin valmiita tehdaspyöriä, missä oli THR edessä ja takana. Kyllä, ja näet itse asiassa meilläkin niin on tullut, että on esimerkiksi tämä nopea, hyvä endurorengas aggressori, mikä on tarkoitettu just nimenomaan taakse ja sitten DHR eteen. Eli sulla on tavallaan pyörässä edessä ja takana kaksi takarengasta. Eli näitä voi niin kuin oikeasti oman maan mukaan niin kuin mix matchata, mitä joo, haluaa. Mitään virallista oikeat vastausta ja totuutta näihin ei ole. Että paljon on liikkuvia osia ja sitä pitää jaksaa hakea ja sitten samassa kohtaa just muistutan sitä, vaikka itsekin niinku sorrun siihen loputtomaan arvostelujen lukemiseen netissä ja niin edelleen, niin koska kyseiset kuskit ei ole ajamassa sun polkuja tai sun bikeparkkia eikä aja sun nopeuksilla tai tyyleillä tai sun kehonpainolla tai muuta, niin se on rajallista, että kauanko tai kuinka pitkälle kannattaa niin kuin luottaa siihen ja toisaalta niin kuin, muodostaa rohkeasti omaa mielipidettä. Se on kyllä just näin. Ja se esimerkiksi, että mulla on ollut puhtaasti XC-pyörä, missä mulla on ollut DHR edessä. Ja sitten esimerkiksi Maxxis Reconi, mikä on tällainen aggressiivinen XC kautta trailirengas takana tuomassa sitä rullaavuutta. Ja mun mielestä se on ollut äärimmäisen kova yhdistelmä tuonne syksyn märille juurakoille tuollaisen XC-pyörään, eli mitään mun mielestä niin kuin etikettivirhettä tuossa ei voi tehdä. Että pitää vaan itse kokeilla ja pitää hauskaa. Ja kunhan logo on venttiilin kohdalla, miten se meni jep, sarjassa. Kummallisuuksia. Toi wet scream on aivan sikaröyhkeen näköinen rengas. Kyllä on muutamilla kaatosadekedeillä mietittänyt, että pitäisikö hankkia muuta renkaat, mutta kun on toi tubeless plus insertti, niin se houkutus vaihtaa silleen joo, kelin mukaan niin kuin kerran viikossa renkaat, niin on se laskee alhainen. Että, se on melkein niin kuin sitten, että pitäisi olla kahdet vanteet. Toisaalta se voisi olla hyvä myös talvipyöräilyn osalta, että sulla olisi niin kuin naastarenkaat toisissa vanteissa ja naastattomat toisissa, niin olisi helppo swappaa, kun se ainakin täällä etelässä harrastaa sitä nollan molemmin puolin jumittamista se niin keli. Ja paljonhan toi on justiinsa sitä, on ihmiset mieltä, että shorti ja wet screami, niin ne on puhtaasti sellainen kunnon muta, aito mutarengas, sellainen brittiloumi, kun se kaikki päällystet, mitä siinä renkaan alla on oikeasti sellaista irtonaista. Että ne ei esimerkiksi kuivalla kalliolla niin toimi juuri ollenkaan. Se on puhtaasti taipuu se niin paljon tuommoinen korkea nappula. Mitäs sitten trailin puolelle? Trailin puolelle on sitten, niitähän on vaihtoehtoja vaikka kuinka paljon. Et just kun ollaan puhuttu DHR:stä, DHF:stä, Assegaista, Dissektorista, nämä kaikki, kun ottaa EXO TR-nä, niin ne on periaatteessa tarkoitettu ihan yhtä lailla trailipuolelle. Että se, mikä ne niin kuin erottaa siitä DH-renkaasta, on tasan se niin kuin kylkisuojaavuus. Että kun siitä saadaan seivattua aika iso määrä grammoja pois, että ne on sillä pelkällä EXOlla, niin ne yhtäkkiä sopiikin aika hyvin trailirenkaaksi. Kyllä.
koska sitten se rullaavuus ja kaikki ylämäkivedot huomattavasti paranee siinä, että siellä on painoa pois. Oma suosikki justiinsa esimerkiksi takarenkaaksi on toi Rekoni, ja sen parittaa sitten jonkun vähän isompi nappulaisen kanssa eteen, niin se on aika hyvä tällainen NS Suomi-maastokombo omaan makuun. Sitten Maxiksellahan on aika paljon sellaisia jo klassikoksi muodostuneet traili kautta XC-kumeja. Esimerkiksi on toi Maxiksen Ardentti ja sitten Ikoni, jolla on jo pitkät perinteet tuolla XC-puolella. Ja Ikoni itse asiassa näkee lyötynä dirttipyöriin kanssa jonkun verran, koska se antaa just pikkusen kuvioa, että se ei ole niin kuin sliksirengas enää pelkästään niin kuin pump trackille ja silleen. Joo, toimii siellä hyvin. Sitten on ihan noin Maxiksella erikseen noin oikeasti niin kuin XC-kisarenkaaksi tarkoitettu Aspeni, Recon Race, Ardent Race, jotka on niin kuin tasoa just sen verran nappulaa sivuilla, että se oikeasti taipuu niihin mutkiin, mutta se on keskeltä sen verran sliksi, että sä voit laittaa kaikki vatit sinne eteenpäin menemiseen. Ei ole paljon bike parkkiin asiaa. Ei ole. Sitä oikeat rengaskomboa kannattaa tosiaan hakea vaivalla, koska suhteessa hintaa mä sanoisin, että se on ylivoimaisesti eniten pyörän ominaisuuksiin vaikuttava asia, oikein valitut renkaat. Niin, oikeastaan sellaisena hyvänä lopputiivistelmänä, niin valitset renkaan runkorakenteen, kuvion ja kumiseoksen, niin sillä saat just sellaisen sun käyttötarkoituksiin toimivan rengaskombon. Toivottavasti tämä video antoi sopivasti sekä teoriaa siitä, että mistä komponenteista hyvän renkaan ominaisuudet koostuu, ja toisaalta konkreettisia esimerkkejä rengasvalinnoista. Jos haluatte vähän syvempää deep divea vielä erityisesti Maxiksen renkaisiin, niin High Five Bikesin sivuilta löytyy parin kolmen blogituksen sarja, missä mennään sitten kunnolla syvään päätyyn näissä teknisissä ominaisuuksissa. Janne laittaa varmaan linkin jonnekin tonne. Kyllä. Jos katsoit tänne asti, niin pistä vielä videolle peukkua ja me nähdään ensi kerralla. Moikka!